Tervetuloa! Minä olen Efra Akemire ja tervetuloa South Park The Fractured But Wholein videon pariin. Tänään on tilanne se, että mä ajattelin, että mä nauhoitan tän nyt niin pitkälle kuin pystyn nyt seuraavan 3 tunnin aikana. Ja leikkaan sen todennäköisesti jaksoihin, eli mä en varmaan jaa jokaisen jakson kohdalla, että aloita samoja settejä, koska siis mun pitää nyt tää vaan saada loppuun. Mun pitää saada tää vaan pois alta, koska siis yritäpä tossa vetää jotain hirveä intohimosta juttua, kun tuota menee kaikki niinku. Aion. Investing my digital project. Aa, meillä on tullut uusi DLC tähän peliin tänään. Jaa. Pitää käydä tsekkaamassa, että mitä se muuten on. No, mä käyn tsekkaamaan sitten pelin aikana. Pelin jälkeen. Mut joo, mä en oo pakko nyt tsekata meidän tiimi tällä hetkellä, koska siis musta tuntuu, että meidän pitää vaihtaa Tupperware johonkin toiseen hahmoon. Olisiko se vaikka Mysterion? Kai? Koska Mysterionilla näyttäisi olevan tämmönen, jolla on eniten tässä tiimissä brutalistin kykyjä. Eli näillä tämänhetkisillä hahmolla, siis joilla on brutalistin kykyjä, niin mun pitäisi laittaa Mysterion. Ja Wonder Twig näyttäisi olevan elementalisti, jolla on aika huonot kyvyt nyt tällä hetkellä. Joten mennään Gadgeteer, koska siis mun pitää yrittää tsekata sillä lailla nää kyvyt, että ne on vahvat kyvyt ja kaikki. Mut joo. Eiköhän mennä tällä. Katsotaan mihin tää menee. Mut joo, meillä olisi tarkoituksena eilisestä tehtävästä nyt jäi Lynnen tehtävä jäi vähän kesken. Meillä on tehtävänä tosiaan tällainen. Looking for answers? Mr. Connor sends his regards. He wanted to come himself, but he's a very busy man. Okay. He mentioned some horrible tragedy happened to your mother. Funny how a few moments in our lives can completely change who we are, huh? And now you're gonna be taken out by assassins known as the City Ninja Service. City Ninja Service, okay. You know what to do with him when you're done. Hey, you forgot to pay me. After it's done. No, you hire services of a City Ninja Service, you'll pay in advance. That's on the website. You don't sound Japanese. Are you sure you're really ninjas? Yeah, I'm ninja. Look at my fucking eyes. Come on, give me a check made out to a City Ninja Service. Just get it over with. Okay, hello, we're from Shitty Ninja. I'm afraid we got paid to assassinate you today, so we have to do that, of course, on Russ. You want to pay us not to? $5,000. Okay, if you don't want to pay bribe, we're gonna have to murder you. Joo, mutta mennään tällä tiimillä. Jesus, new kid, you're in deeper than I thought. Ja mennään taaksepäin. You don't get to go. Nanen kidarinda. Freedom Power Coon friend, you're going. Täskö meidän täällä jonkin sortin suunnitelma, miten meitä hyökätään noin. Mä en heti lähde hyökkäämään. Make way for Mysterion. Noin. Jaha. Just. Ninja instincts awaken. Me lähetetään tuo Mr. Kim tonne kauemmas. Selfie stick strike. Noin. Ja se ottaa osumaa.
Ja seuraava kohta osuma on... Yritän katsoa semmosen hyökkäyksen, mikä tota... Kulla fallen deal damage. No mikä jottai? Pitäisikö meidän ottaa ihan tuo? No nämä mä en vaan voi nyt tehdä osumaan tuohon tota. Jaha. Jaha. Taas. Jaha. Ei jumalauta. Just joo. Vitun kiva. Eli... Heat waveä ja lähetetään se taas etenemään tonne suuntaan. Knockback combo. Ultimaatti on valmis, elikkä me emme käytä sitä tähän. Ammotetaan ensimmäinen normaali ninja pois pelistä. Kaauksen vasara. Blokattu, eli meidän pitäisi varmaan tehdä kaaskonfussatron tälle. Mr. Kimille. Tehdään näin. Jaha. Piki se osumaan, mutta me teemme Mysterionille nyt tämä Mysterion Re-Rising. Jaha. Tuo oli hyvä referenssi muuten siihen elokuvaan, tuon tota, South Park Bigger Longer and Uncut. Joo, nyt vedetään tuota tyyppiä turpaan ja noin. Tyhjennetään tämä kenttä. Jos me otettais nyt tuota... Kumpi tekee muuten enemmän lämää? Jaa, se on tuo ja se hidastaakin vielä, jotenka... Näin. Noin. Aha. Otti osumaa. Ahaa, me emme voi tehdä Chaosilla mitään jälleen. Mutta me voimme... Voi, Dread Rush. Okei. Okay. Teemme näin. Jaha. Näillä on ollut vähän tämmöstä, näillä vastustajilla on ollut nämä sen jotain sen sorttista liikettä, että ovat noin. Jaha. No poistetaan tuokin tästä maailmasta. Noin. Jaha. Chaos Blast. Out. This is my time.
Demonic Fury. No niin. Jaha. Buttershot osumaan ja kuoli. No. Nythän me voimme tehdä Elemental Onslaught. Did somebody call for call girl? Apply slow. Hmm. Joo, mennään tällä. Lightning flows within me. Ninja, kaput, noin. You don't get to go. I'm not your worst nightmare. I aspire to be. Ammutaan. Seuraavana. Lämä ottaa hän. Todennäköisesti kuolee tämä. Nonni. I can't be defeated. Joo, hänelle vedetään Dread Rush. Hän kaatui siinä. Niin kaatui Mysterion. Mutta hän muuttui taas Dead Mysterioniksi. Ja nyt meillä sitten on Bleeding käytössä. Me voimme tehdä näihin kolmeen lämäkeä. Kaput. Kaksi kaatui. Ja yksi kuoli. Nyt kuolee tuo tuohon Selfie Stick Strikeen. Sitten siellä on kauempana yksi, joka ottaa kans lämmä. Tulee hakemaan lämää tässä. Jaha, se ottaa kahteen meistä. Tekee jonkin sortin lämät. Dead Mysterion tuli sopivasti. Nimittäin me voidaan tehdä, ottaa hiiliä meille. Vedetään tätä jätkää turpaan Heatwavella, jolla voitamme matsin. You win. Noin. So
Hit Mitch Conner at the student show the sobo. Hmm, okei. Okay. No. Ah, täällä oli member berries. I remember. Tosiaan, jos et ole katsonut uusimpia South Park-kausia, niin ette todennäköisesti tule saamaan näistä jutuista mitään irti, koska siis monet näistäkin jutuista tarvii sen, että on kattonut uudempia kausia. Niin joo. Tulla ei voi ampua. Mutta voimme mennä alas tästä. Jaha! Join. Mehän emme jo halua haastetuksi ninjojen kanssa. Nyt Freedom Palace at the Senior Center, okei. Okay. Eli toisin sanoen nyt tehdään työvoimahommia. Tämmöistä hyvän tekeväisyyttä. Minä en jaksa noiden itse asiassa nyt kun muistan, mä voisin... Tässä voisi tehdä yhden sivutehtävän, joka liittyy tähän pankkiin. Tehdään se tässä vaiheessa. No se oli siinä. Kaput! Noin. Pääsemme tänne. Gee, could that be? Nah. Sure wish someone would fix things between my son and his little boyfriend. Käydään kaivamassa tältä tavarat. Täällä oli BL. Oho, Bedside Manners. Tänne. Where have my country gone? Obis Yaoi Collector. Noin. Nyt on haettu kaikki tuolta. Ja... Löytyykö täältä mitään? Ei, todennäköisesti. Mut mennään nyt sinne. Outbrook Senior Centerille, joka löytyy tuolla. Meidän pitäisi vain mennä tästä, no joo. Me päästään tuosta ujaltakin sinne, kun mennään sitä kautta. Joo, täällä ei ole enää mitä kerätä. Vai onko? Tehdään näinkin. Ei ole. Mutta kissaa me voitaisiin jo kerätä etukäteen, mutta en halua. Ja mennään tästä näin. No niin. We're here for the community service. Oh, wonderful, everyone. Some of the local children are here to sing for us. No niin. I love to play my triangle goes. Ding. When I am sad, I love to hear my triangle go. Ding. It cheers me up. And it makes me smile. You suck. We're sorry folks, this kid's new. I love to play my triangle goes. Ooh. I love to play my mandolin goes. When I am sad, I love to hear my mandolin go. It cheers me up and makes me smile. Get off the stage, huh? I love to play my mandolin goes.
I love to play my flugelhorn, my flugelhorn goes. I love to play my flugelhorn goes. Nyt on paha. When I am sad, I love to hear my flugelhorn go. It cheers me up. And it makes me smile. Mitä vittua? Percocet, oh my god, escape from Shady Acres. Okay. So many pissed off old people. Oh boy, we gotta get to the exit, fellow freedom pals. No niin. Katsotaan. Ah, fuck, what's he doing now? Good news, everybody, I'm shielded. Okay, bye. Next time I'll show you what I really meant to do. Too much pressure! Okay. Tehdään hänelle lämää. Tehdään heatwave näille. Yksi kaatui. Katsotaan. 'Yi saatana. Noin. Chaos Blast. I'm going to write such an angry letter to the paper about you kids. Oh, haista sinä, nainen on kakka. Kakaduki, minähän. Oho, se lähti liikkeelle. Hyi saatana. Aha. Taidaan vetää ihan Supreme Lightning. Sitten lähdetään seuraavana Triple Burnilla. Jaha, sieltä tulee paskapussi. Toinen paskapussi. Professor Chaos. Kaikkiin kolme. Ihan sieltä on tosta lisää porukkaa. No? Jos edes yks pääsis sieltä sisään ulos, niin olisi jo jees. Noniin. Onpa muuten voimakkaita. Hyi saatana. Yeah, I've forgotten how much I enjoyed corporal punishment.
Jaha. Hyi. Nyt vaan lämää siihen. Jaha. Vittu. Mutta voidaan tehdä tähän vielä liikettä. Noniin. Hyi! Ei, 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 ei. En päästä. Yes, mä otan. Pystynkö? Kyllä pystyn, hienoa. Ai saatana. Ei. Arvokalta iskoja ei voi blokata. Ei. Voi vittu. Mitä? Onko meillä uusi artefakti? Katsotaas. Minkä taso? Crawl of a thousand winds. Voidaan kyllä craftaakin nyt tässä vaiheessa. Niitä saadaan noita. No crafter-renkeillä saadaan vaan näitä lisää. Voidaan päivittää näitä muutenkin. Pitää katsoa vähän, että mitkä päivittää ja mitä. Mitä mun pitäisi saada tähän vielä? Ai niin, voisi ehkä oikeasti ottaa näitä. Revive-seurumeita aina tarvitaan, mutta ehkä eniten tarvitaan tätä Kessadilla X-peli. Special. Nyt voidaan samalla laittaa, kun me tiedetään, että okei, Wondertwig on ainakin tuossa mukana, mutta tota, ainoa, joka tarvitaan tohon nyt, ehkä mikä me voidaan vaihtaa, niin kuin on tuo Butter. Sitten otetaan siihen tuota semmonen, joka meillä on vahva. Meillä on vahvana, meillä on Call Girl. Mä uskon, että meillä pitäisi kannattaa varmaan vaihtaa tuohon. Me laitetaan tänne tuo Super tuo Wondertwig. Eli näin. Tänne voidaan laittaa Keijoksen tilalle sitten tuo. Mulla on kutina, että tuo Call Girl on tässä hyvä. Noin. Nyt mennään tänne. Wait! That's the kid! It's the farting vigilante from the news! That's the kid going around taking out all the drugs in town! The vigilante wants to take up! Mutta. Make change. Ai jaa! Ai me ei voida tehdä vaihtoja, no. Käy mulle.
Oh boy, we gotta get to the exit, fellow freedom pals. Okei. Meillä pitäisi olla paljon nopeita hyökkäyksiä. I'm shielded. Okay, bye. Aren't you glad I'm on your team and not fighting against you in some cruel twist of fate? Run for your storm shelters. Sorry about your turn. Nonni. Jaha. Was that hard enough to smack some sense into you? Katsotaan. Zap time. I'm in a bad way. Can I sell an attack up? Uskon, että se joka tarvii, niin on tuo. Oi, pääsinkö mä liikkumaan tästä? Jaha. Noin näin. Joink. I used to be enough, bitches. Here comes Wonder Tweak. Triple burn. Ja. Jaha. Oh god. The new kid's hurt. Ready to initiate temperament upgrade. You kids today are so lazy. Look at that one just lying there. Kai huomasitte, että meillähän on. Meillä on Tupperware tuolla edessäpäin. No niin. Yksi. Kaksi. Ooh, that smarts.
3. Ei voi tehdä hyökkäyksiä. Ja nyt. No voi vittu. Okei. Tämä voin tehdä hydrohelperin itseeni. Joink. Otan vuoroni. No perkele. Now it's my turn. No perkele. Hydrohelper. Ei yllä tuo näistä, perkele. No, yltää tähän minun kohdalle ainakin. Ei. Ulti on valmis. Voi vittu. Yeah, I've forgotten how much I enjoyed corporal punishment. Hydro helper, hetkinen paljon. Joo, tehdään hydro helper, koska mä voin täällä karata. Jos se auttaa yhtään, että mä ite pystyn vaan karkaamaan. Noni. Mitä, voitettiinko me tää matsi? Yes! Mahtavaa. Voitettiin tää matsi. Last kid standing. Seal of Freedom. Elder Moore recipe. Ja noin $5. $5. Doc, this is Mysterion. We had some trouble, but the mission is complete. Nice work, everyone. New kid, congratulations. You're officially a member of Freedom Pals. You can join us tonight on our mission to the police station. We've ascertained that the police are being paid off by whoever's running crime in the city. That's right. We believe we'll find the answers to what's going on there. Welcome to the team, friend. We'll see you tonight. Mahtavaa. Don't tell anyone we're going to the police station. Mahtavaa. Eli. Joo. Hmm? Joo. Pitäisikö meidän tässä nousta tonne? Professor Chaos. I've kind of a problem, new kid. You know those immigrant minions I hired? Well, I sort of can't pay them now because, you know, you kind of followed my plans and so I didn't get paid and, well, I had some pretty pissed off minions. Can you meet me at the bank? I'd really appreciate it. Chaos out! Eli meidän pitää auttaa, niin professor Chaosta nyt tuolla tuon ongelman kanssa. Joo. Joo, pankki. Pankki olikin tässä vieressä.